Mä sanoisin, että mä oon pelkuri, mutta mä pelkään kuitenkin asioita, että mä oon tosi rehellinen sen suhteen. Että et välillä tulee sellaisia kohtia, jolloin joutuu niinku olla konflikteissa ja joutuu niinku konfronttaa ihmisiä, niin kyllä se vähän niinku hetken, tiedätkö, niinku syke alkaa kasvaa ja adrenaliini ja niin edelleen. Mitä sulla käy, niinku, mitä sä käy läpi, kun sä menet sinne? Ja tää on yksi asia, mitä mä niinku arvostan kaikissa ottelijoissa, että ne uskaltaa, tiedätkö, mennä sinne toisen tappajan kanssa niinku häkkiin. Viettää 15 minuuttia siellä yhteistä aikaa. Tiedätkö, that's something like, I'm really fascinated. Mä niinku katson sitä, wow, että noi, niinku, et noi elää silleen, että ne on valmis kuolee tietyllä tapaa. Mistä sä oot saanut ton? Onko toi ollut aina osa sua vai oot sä niinku kasvattanut ton ajan myötä? Musta tuntuu, että se tulee niinku... Se tulee sun elämästä. Että niinku mitä on. Koska jokainen erilainen. Jos mua olisi kasvattu erilainen, olisi varmaan ollut ihan erilainen. Mutta loppujen lopuksi musta tuntuu, että your past is what you are, tiedät, mitä sä oot kokenut, mitä sä tiedät, mikä tuo paljon esiin siitä. Ja muutenkin mentaliteetti on just semmonen, että jotkut sanoo, että sitä voi rakentaa, mutta sun pitää olla jotain, että sä teet tätä ja tätä, koska... Jotain pohjalla. Joo, koska et sä voi vaan ottaa ammuna, hei, sä teet tätä. Jotkut sanoo sulle, että kuuntele, että mä haluan, että mä pelkään. Ja se juttu on, että harva sanoo, että pelkään, tiedätkö? Mutta se miehyys oikeasti ei ole siltä, että sä vaan menet ja näytät, että sä et pelkään, mutta sä oot ihan peloissaan. Mutta se miehyys sanoo, että kuuntele. Esimerkiksi me ollaan porukalla ulkoon, niin se tulee jotain. Sitten sä oot silleen, että kuuntele, että mä en halua, mä en tykkää edes mennä riitä, että mä lähden, että jääkää tätä, niin jos te haluatte tappeleen. Toi on se miehyys, että sä sanot, mitä sulla on. Ei se, että sä esität, että sä oot gangsteri. Tosi on mitä ideaa. Kiitos suuresti sun ajasta, Omran Shaban, a.k.a. The Lebanese Gorilla. Ja onnea tulevaisuuden haasteisiin, tuleviin otteluihin. Tee Suomi ylpeäksi, tee Libanon ylpeäksi. Ihan mitä sä haluat representtaa, tee kaikki Suomen mammut ylpeäksi. You know how it is. Ja jos sä haluat tietää lisää Shabanin tekemisistä, käykää ihmeessä follow Shabanin Instagramiin, joka löytyy tästä näytöstä. Other than that, stay blessed ja nähdään ensi vuonna ehkä. Tää on varmaan mun viimeinen Khan Vision tälle vuodelle. That being said, stay blessed, nauttikaa ja haastakaa ittenne. You know how it is, Khan Vision style.